Tuottaja mennä pillaan vaan jottikin muisten leikkiä. Eikö mä saa tää leikkiä tästä? Straight from the 90s. Tervetuloa Kartanlukija Making of Behind the Wheel osa 3. Ja nyt me puhutaan kuvauksista tänään ja mulla istuu vieressä tietenkin elokuvan ohjaaja Markus Aaltonen. Ja yhdessä puhutaan tänään ja kerrotaan niin kuin vähän kuvausten meiningeissä, eli kumpi aloittaa? Et onko se niin kuin puhussa vaan. Joo. Eli mun mielestä kuvaukset meni niin kuin loistavasti. Tosi hyvä. Tsemppi mun mielestä päällä kaikilla, että energiaa riitti, oli niin kuin toimiva paketti meillä kasassa. Vai niin. Mitä sanot? Niin, no siis olihan siellä ongelmiakin aika paljon kuvauksissa, niin kuin etenkin aikataulullisia ja jotenkin itselle jäi fiilis, että ei ehkä kaikki ihan ollut tekemässä samaa elokuvaa. Mutta siis niin kuin, joo, kyllähän nyt, no sulava kyllä. Mulla jäi ehkä vähän semmoinen puolivillainen maku noista kuvauksista, mutta... Niin, sulavaa vaan pelkästään oli. Mun mielestä tärkeintä on kuitenkin se spiritti ja sellainen niinku vaan, että niinku mennään ei, se... On se niinku... Joo, mutta kuitenkin se, mihin mä haluaisin keskittyä kuvauksissa, on se sisältö, että mitä kuvissa tapahtuu ja näin, mutta jos aikataulu on niin helkkarin tiukka, mä en pystynyt ohjaajana keskittyä mun omaan tekemiseen. Se oli ehkä vähän, mikä itseä jää vähän harmittaa. Niin, no tietenkin näinkin, mutta siis myös se, että mulle on aina tärkeää tuottajana, että on niinku se sisältö ja sitten on se käytäntö. Että on niinku ne, siis kun elokuvaa kun kuvataan, niin kuvathan on tärkeimpiä, että niinku tavallaan, että siis ilman kuviahan ei olisi elokuvaa, että on niinku se on joku kuvaa, joku näyttelee, niin kuin mä aina sanon, niin tavallaan se, että et on niinku se, on se kuvalista, ja mielellään se on tosi paksu se kansio, että niinku tavallaan voidaan valita sieltä niinku aina ne kuvat siihen, jota halutaan, ja sitten on paljon liikettä, niinku nytkin me lähdettiin niinku siitä tavallaan niinku vinkkelistä, että on niinku, mennään sillä dollilla, ajetaan siellä. Tiedätkö, että on paljon sitä niin tavallaan... Joo, mutta kyse on niinku siitä, että mitä siinä kuvassa tapahtuu, että miten näyttelijät ilmaisee ja mistä se elokuva kertoo. Ja se pitää joka kuvan kohdalla se pitäisi pysähtyä tekijänä miettiä sitä asiaa. Niin. Siitä on kyse. Niin, siis tietty näin niin ja noin, niin kuin potato, mutta sillä kyllä, että kyllä. Meillä oli paljon lokaatioita ja niin kuin oltiin niin kuin esimerkiksi tuolla Vermon raviradan läheisellä metsätiellä. Sitten me oltiin sen yhden mun armeijakaverin kämpillä. Me saatiin niinku se hieno kämppä. Sitten oli se toinen hieno kämppä. Oli se, me saatiin se... Niin mun asunto. Et tulee hieno, tuotannolle tulee hieno idea, että hei, mennään ohjaajan asuntoon kuvaamaan. Silleen jee. Niin kuin, että se pistettiin kaikki paskaksi sieltä mun kämpästä. Silleen, että kiva. Että siltikin olisi ehkä voinut tavallaan käyttää hetken aikaa, että olisi löytänyt jonkun niinku... Ja se ei niinku edes ollut yhtään sellainen, kun mä en kuvitellut se kämppää. Ei, mutta sehän oli siis, mehän lähdettiin sen takia ottaa sun asunto, että se oli niinku hieno asunto. Ihan sama. Ja sitten me oltiin niinku, meillä oli asuntoauto käytössä kuvausten ajan, että se oli niinku sellainen, minkä mä hommasin meille, että sä on niinku hommasit. Siis sä olet saanut perintönä, sä asut siellä. Sä olet perintönä saanut sen joltain, joku sun vaari oli antanut sen sun. Sä oot siellä joku saatana, jossain huoltsikan pihalla asut. No. Hommasit. No, ihan miten vaan. No siis asuntoauto. Siellä oli aina ruokailu ja... Se olisi tarvinnut sanoa tota niinku, että kenen asuntoauto ja kenen kämppä. Mutta no. Mennään nyt eteenpäin. Näyttelijät olivat elokuvassa todella upea kaarti kasassa meillä, eli meillä on niin kuin kulmanpojista tuttu Antti Väre, että jos haluatte vaikka käydä ensin katsomassa sen elokuvan ja sitten meidän elokuvan YouTubesta tai muuta. Ja sitten Teemu Mäkinen oli elokuvasta Tunnevammoja, jonka ohjaaja Markus Aaltonen on ohjannut. Ja sitten meillä oli Johanna Kuuva Kasista,
ja Panu Tuomikko sitten elokuvasta Ihmisiä tiellä. Eli okay. Meillä oli jotenkin niin kuin tosi hyvä näyttelijäkaarti kasassa, niin kuin neljä ässää hihasta. Jotenkin vaan niin kuin, että kaikki sieltä otetaan kiinni ilmasta ja pistetään pöytään ja vittu, siinä on neljä ässää. Okay. Vaan hoiti hommaa. Pistetään nyt tota... Pistä poikki vaan. Poikki. Mitä helvettiä sä oikeesti teet? Mitä sä selität? Oikeasti, mä yritän tehdä tässä hyvää meikinoppia. Oikeesti kuuntele. Että siis, oikeesti siellä vitun kuvauksissakin. Mä niinku joka päivä mua niinku kuvotti nähdä sun naama siellä kuvauksissa. Niinku mua vaan vitutti. Joka päivä, kun mä tiesin, että sä oot siellä. Siis oikeesti, sulla on niinku, sulla on noita, sä heittelet noita helvetin korusanoja. Niinku, että joo, mahtavaa ja vittu tsemppi päällä ja niinku tommoset, onks sun oikeesti ikinä niinku mitään niinku oikeesti mitään sanottavaa? Sulla on tommonen niinku, sulla on joku ihme rooli päällä. Et mä en vittu tiedä kuka sä oot oikeesti. Kuka sä oot? Kuka vittu sä oot? No. Niin? Sä oot niinku, haet huomioon kaikilta, koko ajan, hyväksyntää. Sä oot yksinäinen mies, joka ei saanut ikinä rakkautta. Vähän noista kuvauksista vielä vähän jotenkin stressi. Ei ollut niinku, ei mun olisi pitänyt sulle niinku purkaa nyt näitä juttuja, että niin. Sä voisit vaikka lähteä vittuun! Ja mä haluan enää ikinä vittu nähdä sua! Lähde vittuun! Voisi olla vaan hyvä tuottaja.